postiluukustani kamalampaa. Niiden kanssa saattaa aikaa tappaa. Ei kai siinä oo mitään pahaa, vaan eipä kulu mulla peruspäivärahaa. Roskalaatikko taas kolahtaa, kaapikselle mainos jatkaa matkaa. Katson taakseni ja eteen näen, silmissäni näkyy vähän säpinää. Miten päättyy tänään draama tään? Ken välittää? Päivät täällä pelkkää uusintaa jakaa. Ne tunkee päälle tuolta ikkunani takaa. Joskus myöskin seinän läpi silloin kun makaa. Joku siellä taaskin ahteriaan jakaa. Illan tullen kaiken silloin minä näen. Siihen tarvii vain katso pimeään. Katson taakseni ja eteen näen. Silmissäni näkyy vähän säpinää. Miten päättyy tänään draama tään? Ken välittää? Tuonkin kulman kundin jo kaikki tietää. Sitä tuskin enää kukaan voi sietää. Se seisoo kadulla ja samaa jauhaa. Tarjoilee mukaan mielen rauhaa. Ihan tarttuu aina tuska silmissä. Syitä kukaan ei jää silti miettimään. Katson taakseni ja eteen näen. Silmissäni näkyy vähän säpinää. Miten päättyy tänään draama tään? Ken välittää? Minä ikkunani taakse jään, tottuneena luukkuelämään. Ulos katsoessa väsyttää. Ken välittää? Ja onks se ees tärkeää?